Sovittiin eilen tuutorokouksessa, että me pitää tehdä sellainen suunnitelma, mitä me kerrotaan Norsun tuleville yhteisöille. Pitäisikö olla sellainen esittely, että miksi just kannattaisi olla Norsussa? Mun mielestä meidän pitäisi ainakin kertoa siitä, että mikä meille itselle on tärkeintä. Joo, minä olen samaa mieltä. No ainakin tää kanttiini ja muutenkin nämä kaikki uudet ja hienot tilat ja ehkä jopa kuntosali, koska siellähän saa oppilaat olla tunneilla vapaasti. Mutta minusta on tärkeintä se, että Norssissa saa korkeatasoista opetusta ja opettajien ja harjoittelijoiden tunnit vaihtelevia. Eli siellä tehdään monipuolisia asioita, eikä pelkästään istuta koko ajan. Tuossa ennen lomaa siis minä taisin teille mainita, että olisi tarkoitus järjestää tämmöinen pieni simulaatio työskentely tässä ensimmäisen maailmansodan syitä ja sitten syyllistä etsittäisiin tämmöisissä ryhmissä. Eli kirjaa lukemalla pitäisi nyt tähän asiaan paneutua. Tai tietokoneita käyttää lisänä sitten. Mutta miten nyt te sitten tätä Saksan uhkaa vastaan olette varustautuneet? No, me sovittiin Ranskan kanssa entiset siirtomaariidat ja teimme sopimukset puolustimme toisiaan sitten Ranska vielä suositteli, että tehdään Venäjänkin kanssa. Muodostui vähän toinen tämmöinen kolmeliittojärjestelmä. Du kannst das machen und dann könnt ihr diesen Teig gießen. Also auf ja. Oder nur Gibst du mir bitte ein Stück? Lämpömittari läpi tuonne. Ja se on tarkoitus pistää sitten tuonne tiivistymistilaan asti noin. Ja sitten käydään tislaamaan. Teetään se tuossa 150. Tuossa 45. Se on varmaan just sitten kun se epähtää. Kato. Tässä on tommonen juttu. Joo. Niin, tämä on nyt tasainen. Niin, ja sitten jos tuoteiset tehtäisiin tehtävä, niin mä luulen, että sillä tänne saa mahtua. Mutta ei semmosia läksiä. Joo, ja me ei tykkää näistä mahdollisuuksista valita näitä kieliä, mitä täällä nyt on. Niin, Kiinaa ja Venäjää ja vaikka mitä. Opiskellaanpas sitten kirjoittamaan yksi kirjoitusmerkki. Ja ensin kirjoitetaan tuolta ylhäältä tuo yläosa. Päätä osoittamaan yksi vaakasuora viiva tonne ja sitten toiseksi alaksi toinen piirtoveto. Niin esimerkiksi näin. Здравствуйте, а вы знаете, где интернет-кафе? Мне надо свою почту проверить. Ага, да, конечно, я знаю. Кафе находится на 4 этаже. А когда она открыта? Mä taas on kiinnostunut kaikilla käsillä tekemisestä. Norsussahan voi opiskella tosi monia taitoja ja taideaineita. Mä aion tehdä itse ainakin vanhoita sivua. Yksinkertainen, mutta tyylikäs. Ja nyt kun hän soittaa siellä, niin sun pitäisi katsoa, että kaikki ne menee tänne aika ylös, mutta ei saa mennä punaiselle missään kohtaa mikään niistä. Soita komppi!
Minulla on minun keppini. Ja minun keppini, se pitää rankaisemisesta. Näettekö nämä pienet jäljet tässä kepin pinnassa? Ne ovat tulleet kaikkien niiden oppilaiden takamuksista, joita minun keppini on rangaissut. Ja nyt te, rakkaat Anna ja Vilho, jätätte oman pienen jälkenne minun keppiin. Joten tämä sattuu vain hieman. Ihan niin kuin sortsit jalkaan. Tonne reunaan. Mitä vaan etu mukaan. Näin. Joo. Mä tulin tänne ainakin lomalinjan takia. Mehän pääsemme erinäisille reissuille, esimerkiksi Abiskoon, Pohjois-Ruotsiin ja Norjaan, ja se reissu on aivan mahtava. Tää on siis syömäkelpoinen varmaan ihan. Siis tästä, mä oon tehnyt näistä känsätuhkelo ja siitä ihan munakkaan. Et ihan hyvä. Haukkahan se. No älä haukkaa, se on myyvikäyssä kuoli. Tää on aika mieto, en mä usko, että tää on mykkyllinen. Pääsee kaikki muutkin leirikouluun, jos haluaa. Eri oppiaineiden matkoja on ja kansainvälisyyskurssin matkojakin joka vuosi. Minun mielestä tämä terminialue, niin tämä on semmoinen kulttuuriympäristö, että ja niin kuin yleensäkin aika paljon täällä liikkuu ihmisiä. Minusta on tosi tärkeää, että täällä Norssissa toimii hyvä oppilashuolto. Eli vaikka ollaan jo lukiolaisia, niin jokainen saa omiin huolinsa apua, jos tarve vaatii. Niin, ja sitten ei muutenkaan tarvitse yksin jäädä, kun oppilaskunta järjestää kokouksien lisäksi kaikkea muutakin, vaan semmoista lumihreäha talvella ja gaala ja sen sellaista. 2, 3, go! Eli sitten kaikki nämä koulun hienot juhlat. Pyydän teitä painamaan päähän valkolaki. Hei, voitais tehdä filmi, jossa esitäisiin näitä kaikkea. Ja sit siihen loppuun sanottaisiin, että... Tervetuloa Norssiin!